No niin, tervetuloa arvoisat katsojat. Nyt on liigaennakon aika, kun harjoituspelit ovat varmaankin tämän videon alkamis- tai videon ilmestymishetkellä alkaneet, niin nyt on hyvä aika tehdä. Tosiaan runkosarjan liigaennakko, miten minun mielestäni joukkueet tulevat sijoittumaan runkosarjassa ensi kaudella 2020. 2022. Tässä näette tällaisen hyvän hienon listan väreillä. Runkosarjan liigaennakko. Täällä on sijoitukset ykkösestä 15. Yritetään pitää alkuhöpinät tässä ja lähdetään sijoittelemaan lokoja tänne sen mukaan, mitä ennustan heidän sijoitukseksi. No niin, aloitetaan. Jumboksi jää tälläkin kaudella Jyväskylä JYP. Ja vähän perusteluita. Sieltä lähtee kova kaarti pois. Mikko Kalteva, Jarkko Immonen, Robert Roopa, Jani Tuppurainen. Toki he ovat jo kohtuu iäkkäitä pelaajia. Mutta JYPissä alkaa, näin voi sanoa, uusi aikakausi heidän lähdettyä. Viime kaudellakin jäätiin jumpoksi ja kyllä se tällä kaudellakin jumpoksi tulee jäämään. Siellä on pari mielenkiintoista hankintaa. Raden Christopher keskushyökkäjä ja Innsbruckista muun muassa. Eniten minua kiinnostaa ainakin tämä puolustaja Jan Skotka Litvinovista tsekeistä, miten hän tulee JYPissä suoriutumaan, mutta oma veikkaus on, että JYP tulee jäämään jumboksi tälläkin kaudella. Sitten hiukan yllättäen ehkä joillekin, ei minulle tietenkään, Porin Ässät sijalle 14, eli pudotusta tulee viime kauteen huomattavasti. Ja tämä siksi, että Ässissä on paljon enemmän lähtiöitä kuin tulijoita. Sieltä lähti merkittäviä pelaaja niin hyökkäys- kuin puolustuspäästä. Muun muassa Joonas Järvinen, Joe Morrow puolustajista. Sitten Jakob Stenqvist lähti KHL:ään. Hyökkäyksistä kovia pelaajia, Meijer ja Wenström. Eli voisi sanoa, että puolustus ja hyökkäys molemmat heikkenee merkittävästi. Toki tuo joukkue voi yllättää, mutta väitän, että Jarno Kärki, Alexander Ruuttu ja Jakob Andersson, nämä kumppanit eivät vastaa kalustoltaan sitä, joka täältä lähti. Maalivahtitilanne on ihan ok Volkovin saavuttua Ässiin, mutta ennustan silti, että Ässät putoaa sijalle 14. Sitten vuorossa sija 13. Sinne ennustan jäävän Lappeenrannan Saipan. Sielläkin alkaa vähän uusi aikakausi, voisi sanoa. Joukkue ei jo merkittävästi heikkene, ehkä jopa vahvistuu. Pekka Virta tietysti iso lisä tuomaan mestarivalmentajana Saipaan. Se jää nähtäväksi, kuinka se onnistuu, mutta ennakko on, että menestystä voi jollain aikataululla hyvin tullakin, mutta ensi kaudella se ei vielä tule tapahtumaan. Iso menetys varmasti Tomasz Zaborski, toinen Elmeri Kaksonen. Sitten ehkä paras tulija, tai onkin Dominik Lakatos, hyökkääjä. Hän tulee tsekeistä Vitkovisen joukkueesta. Ei nyt ehkä aivan vastaa Tomasz Zaborskia, mutta tehnee kyllä todella paljon Saipalle maaleja, mutta oletus on silti tämä sija 13. Ja sitten Mikkelin Jukurit sijalle 12. Tämäkin voi jotakin vähän yllättää, mutta näin uskallan väittää. Saipan kanssa voi olla aika tiukka tuo taistelu kyllä. Eli se voi kääntyä kummalle vaan.
mä käänsin sen nyt itse Jukureille tässä. Osittain siksi, että Jukureiden hyökkäys vahvistuu näillä vanhoilla tekijöillä. Jarkko Immonen, Jani Tuppurainen ja sitten vielä voi sanoa, että huippuhyökkääjät Pekka Jormakka, Petrus Palmu tarkoittaneet sitä, että Jukureissa hyökkäys paranee selvästi. Maalivahtiosastokin pitäisi parantua Oskari Salmisen hypättyä kehiin. Toki valmennus on nyt sitten uusi Olli Jokinen siellä. Sehän jää nähtäväksi jännityksellä, mitä siitä tulee. Mutta itse nyt osittain tämän hyökkäyskaluston takia mä ennustan, että Jukurit tosiaan Saipan voittaa ja sijoittuu 12. Mikä olisi tietysti varmaan Jukureille ihan hyväkin sijoitus, mutta kymppipaikasta on aivan turha heidän haaveilla vielä tänäkään vuonna. Sitten vuorossa sija 11. Ikävä kyllä, lahtelaisille paha pettymys tulossa ensi kaudesta, ennustan sijaa 11. Ja tämän saattaa nyt materiaalissa aika moni muukin huomata, toki ennustan ehkä kovempaa pudotusta kuin varmaan moni muu, mutta ehdottomasti lähtiöitä Björninen, Serveeni, Merellä ja voi sanoa jopa 20 peliä, 25 peliä, jota Ryan Lash pelasi Pelicansissa, niin maalimäärä oli niin suuri, että sekin vaikuttaa aika paljon Pelicansin runkosarjasijoitukseen alaspäin. Pelkästään Lashin maalit varmaan vie 1-2 runkosarjasijaa. Bartosak lähti myös pois maalilta, mutta kuitenkin Emil Larmi tulee sitten. Maalivahtitaso ei nyt merkittävästi putoaa, eikä nyt voi sanoa, että tuo puolustuskaan niin, no sekin heikkenee varmaan aavistuksen, mutta mikään ei korvaa kyllä tätä Pelicansin hyökkäysmenetystä. Ennuste on, että he putoavat pois kymppisakista jopa, eli 5 sijaa alaspäin. Sitten sija 10. Sinne laitamme Vaasan Sportin, eli pysyy 10 sakissa, kuten viime kaudellakin. Ja pääsee juuri ja juuri sääli playereihin. Toki tämä taistelu Pelicansia vastaan voi käydä kuumana, mutta itse olen sitä mieltä, että 10 sija Sportille tulee tästä parivaliokosta. Sport aavistuksen joukkueena heikkenee materiaalin osalta, mutta kuitenkin tosiaan Pelicansin mahalaskun myötä siellä 10, tästä tulee yksi joukkue siis menemään ohi. Kaikki varmaan, suurin osa varmaan tietääkin kuka, mikä joukkue se on. Ja näkisin Sport menee puolustuksen kautta, Sean Heska ehkä isoin hankinta Sportin tasoiselle joukkueelle. Persi, Stuart Persi sieltä lähti. Lusenius hyökkäyksestä ja Keränen. Tämä maalimäärä saattaa vähän pudota, mutta väittäisin, että Sport pitää tämän tiukan puolustuspelinsä ansiosta nyt kuitenkin jopa Pelicansin takanaan. Nuo erot eivät välttämättä ole isoja, mutta näin näkisin. Sitten mennään siellä 9. Vähän tulee pitkä video, mutta ei voi mitään. Kouvolan KK sijoittuu ensi kaudella 9. Eli putoako he nyt sijaan? Muistaakseni olivat 8 sijaa, voin mustaa nyt kyllä väärinkin. Saattoi olla, että oli sama sija. Sori, jos en muista nyt sitä. No, valmentaja vaihtuu, Olli Salo tulee siihen. Mielestäni valmennus siis heikkenee, koska Jussi Ahokas on todella kokenut valmentaja, lähtee TPS:ään. Ja siinä kovia menetyksiä, tai kovimpia, Kyle Platzer, Vilmos Kallo,
Trevor Mingoi ja Arttu Pelli. Kyllä näitä aika kovia lähtiöitä riittää. Myös Ahti Oksanen. Eli KK-joukkueena tulee kyllä heikkenemään myöskin sinne, sanotaan, Kim Strömberg, Teemu Rautiainen, hyviä hankintoja. Maalivahtitaso ja puolustus siellä kuitenkin pysyy melko lailla saman vahvuisena. Hyökkäyksestä ne tehot täältä lähtevät, että kaikki hyökkäyksen osalta alkaa niin sanotusti alusta. Joukkue sijoittuu ensi kaudella 9. Erosporttiin ei välttämättä ole iso, väittäisin, että se tulee olemaan pienempi kuin viime kaudella. Tässähän oli eroa runkosarjassa KK ja Sportin välillä aika paljonkin viime kaudella, nyt se kaventunee. Sitten on keskikasti, missä on tiukkaa. Se voi olla, että nämä sijoitukset nyt voi sitten kellahtaa miten päin vaan, mutta Ilveksen laitan sijalle 8. Kalpan tuosta sijalle 7. Ja 6. paikan tulee viemään lopulta Hämeenlinnan Pallokerho, eli nousee merkittävästi. Näin tämän nyt näkisin. Nämä kolme ovat kyllä siinä mielessä kysymysmerkkejä, että näiden sijoitukset voi kyllä kellahdella keskenään, ja tuosta 6. paikasta käydään tiukahko kamppailu, mutta väitän, että HPK tähän kamppailuun nousee luokattoman surkean kauden jälkeen, vaikka joukkue ei pelaajien osalta vahvistukaan, näin voisi väittää. Lähtiöitä Jere Innala, Petri Kontiola. Eli Kontiola lähtee juuri tuohon Ilvekseen, mutta siitä huolimatta näkisin, että tässä on joka tapauksessa kuitenkin Ilveksen sijoitusta mairittelee viime kauden NHL-vahvistukset, jopa 8. sija, missä he tuossa olivat, on liikaa. Mutta siinähän ne nyt sitten pysyvät tietysti, kun Pelikans siitä putosi. Että ei tuon enempään tipu, osittain justiin sinne tulee kovia hyökkääjiä, Kontiola, Sepok. Mutta kuitenkin veikkaisin, että HPK tuosta kellahtaa ohi ja Kalpa putoaa 5. sieltä tähän 7. Siellä on Kalpalla kyllä myöskin ihan hyvä joukkue, voisi sanoa, mutta taso nyt hiukan kuitenkin tippuu ja Kalpan tosiaan ennustan tuohon sijalle 7. On hyvin mahdollista, että nämä tosiaan menevät ristiin, nämä kolme joukkuetta tässä hyvinkin paljon, mutta kokonaisuutena näen, että HPK näistä kuitenkin kiilaa 6. näistä kolmesta joukkueesta. Siellä 7 oli Kärpät viime kaudella, mutta niin kuin näette, sitä ei ole vielä tullut. Se tulee nousemaan. Sitten tässä tulee jonkun verran varmaan käppiä nyt sitten. Sijalla 5. Sinne putoaa viime kauden ylivoimainen mestari Rauman Lukko. Eli Rauman Lukko heikkenee tietysti tuosta aivan mahtijoukkueesta. Se olisi ihme, jos ei heikkenisi, mutta heikennystä tulee kyllä sen verran, että putoaa 5. Veikkaan, että ovat selkeästi 5, että tuossa on jonkunmoinen ero HPK:hon ja välttämättä ero nyt sitten tästä 4. sijaan ei ole iso, mutta 5. kuitenkin sinne tosiaan nyt sitten Marko Virtanen ottaa tämän valmentajan paikan, että eihän tuo huono ole. Mutta Pekka Virran lähtö satuttaa aivan varmasti. Ja myöskin, totta kai kun mietitte, sieltä lähtee Daniel Odette, Eetu Koivistoinen, Aleksi Saarela hyökkäyksestä, puolustuksesta Lukas Glock, Robin Press, tämän tasoisia pelimiehiä. Toistaiseksi myös on Lassi Lehtinen
merkattu, tai hänellä, hän on lukon kirjoilla, mutta lähes varmasti hän ei tule peliäkään lukossa pelaamaan, että kutsu käy muualle, joten maalivahtitaso putoaa myös sekin merkittävästi. Se putoaa semmoisiin inhimillisiin lukemiin, että siinä tulee lukolla lisääntymään kyllä. Päästetyt maalit ja tulee vähenemään tehdyt maalit, että kaikilta osin kyllä putoavat, mutta sija 5 on tälläkin joukkueella turvattu. Matthew Aapt, ehkä yksi kovimmista hankinnoista. Ja on toki mahdollista, että Lukko vielä tekee hankintoja, mutta silti väitän, että sija 5 on Rauman Lukon. No sitten sijalle 4 tulee Turun Palloseura. Täällä ei nyt niin hirveän yllättäviä joukkueita varmaan kenenkään mielestä ole täällä kärkiporukoissa, mutta Turun Palloseura tosiaan 4. viime kauden 3. Siellä valmennuksesta lähti Raimo Helminen, Kimmo Rintanen. Se tietysti TPS:n kakkossia oli todella iso yllätys kaikille ja minulle, sun muutakin. Kyllä se melkoinen pommi oli, mutta näin pääsi käymään. Hieno suoritus heiltä. Isoja lähtiöitä voi sanoa, että Lauri Pajuniemi, John Kessner, hyökkäyksestä isoimmat, Emil Viro ja sitten Emil Viro puolustuksesta, Juuso Pärssinen hyökkäyksestä. Sitten tuolla tulijoita voisi sanoa, että parhain tulija ehkä puolustukseen Elmeri Eronen. Ja hyökkäykseen tulee myös ihan hyviä pelaajia, Jack Rodewald, Jonne Tammela. Mutta tuo, sanoisin kyllä, että toi Pajuniemin ja Kestnerin lähtö ei nyt, sanotaan, että sitä ei pysty kyllä aivan toi porukkaan tullut hyökkäys korvaamaan. Puolustus kyllä pysyy Tepsillä samantasoisena. Merkittävää muutosta ei siis tule, mutta TPS tosiaan sijalle 4, vain yhden sijan alaspäin. Näin voisi ennustaa. Sitten sijalle 3 nousee. No, katsokaapa nyt ensin, mitkä joukkueet on jäljellä. Ehkä tämä ei yllätä ketään, että nämä 3 joukkuetta täällä on. Tampereen Tappara on näkemykseni mukaan sijalla 3. Tähän vaikuttaa monikin asia. Tappara tosiaan nousee viime kaudesta. Väitän, että nousee TPS:n ja Lukon ohi. Aivan selkeästikin tässä saattaa tulla pieni pisteerokin TPS:ään, jonkunmoinen. Ja kärkikolmikko hyvinkin helposti ovat sitten lähellä toisiaan, näin väittäisin runkosarjan loputtua. Mutta Tapola on Tapola, toinen kausi. Mestarivalmentaja muutaman vuoden takaa. Kova Tappara, legenda voisi sanoa jo. Tapparalla aika lailla voisi sanoa kyllä hyviäkin hankintoja siellä. Joukkue on kokenut, ehkä vähän iäkäskin voisi sanoa, mutta tulee olemaan kova ensi kaudella, paperilla ainakin. Brady Austin muun muassa puolustukseen, sitten Joni Tuulola, voisi sanoa, että puolustus ei hirveästi putoa. Kemiläinen ja Matuskin toki lähtee, että siinä no ehkä aavistuksen puolustus heikkenee, kun miettii, että Kemiläinen lähtee, mutta merkittävää eroa siinä ei ole. Hyviä paikkaa ja sieltä löytyy. Hyökkäys vahvistunee. Morli, Platzer, hyviä hankintoja nämä. Sieltä sitten hyökkäyksestä ei niinkään kovia lähtiöitä mielestäni ole, että Jiris Meikkal sieltä lähti. Te voi sanoa, että sieltä lähti tämmöiset Jarkko Malinen, Toni Utunen, mutta ei nämä ollut mitään kovin erikoisia tehomiehiä. Että kyllä tässä Tapparan hyökkäys paranee selkeästi paperilla ainakin. Ja myöskin voisi sanoa, että maalivahtitaso todennäköisesti paranee. Siitä ei ole takeita, mutta
kun miettii Dominik Rahoviinan suorittaminen, mitä se oli viime kaudella, lähes luokatonta, että siellä toki Junnu astuu kehiin, mutta silti väitän, että pärjää paremmin kuin Rahoviina pärjäsi viime kaudella. Ja sitten mennään kahden kärkeen. No, nyt jännitys tiivistyy. Kumpikohan näistä kahdesta on sarjan ykkönen ja kumpi kakkonen? No, mä kävin läpi molempien joukkueiden vahvistuksia niin hyökkäys, puolustus, maalivahti osastolla hyvin tarkkaan vertasin tehtyjä ja päästettyjä maaleja. Kun miettii, IFK oli runkosarjan kakkonen viime vuonna ja Kärpät tosiaan vasta seitsemäs, niin kyllä tämä voisi sanoa melkoinen ehkä yllätyskin on, mutta paperilla ei voi mitään, että kyllä tässä tulee näin käymään, että IFK jää toiseksi ja Kärpät voittaa runkosarjan. Se voi olla pienestä kiinni, veikkaan, että ero ei ole mitään tolkutonta, ei tule olemaan yli 10 pistettä, että siinä 50 pisteen välillä voi olla tiukempikin, mutta väittäisin, että Kärpät tämän ikävä kyllä kääntää näin IFK-laisen kannalta. Ehkä joku voi sanoa, että Pova on ihan mahdotonta nousua Kärpille, mutta joukkueen vahvistukset ovat kyllä niin kovaa luokkaa, että ei siitä oikein mihinkään pääse. Katsotaan nyt kuitenkin, mitä täällä on ensin IFK:lla. No, IFK:lla on aika lailla kovia lähtiöitä. Tietysti, no, en mä nyt laske, että Jarno Pikkarainen se kaikista kovin on tuolla valmennuspäässä, mutta joka tapauksessa valmennus vaihtuu, Ville Peltonen astuu kehiin, joten kyllähän se valmennuksen taso alkuun tippuu, vaikka Peltonen onkin IFK-legenda, niin sitä parasta tulosta ei ole heti odotettavissa. Aivan mahdotonta, ei nyt ikävä kyllä ole sekään, että IFK saattaa pudota Tapparan taakse, mutta ennustan kuitenkin heitä kakkoseksi niukasti tässä Tapparan edelle. Mutta tosiaan tämä kärkikolmikkokin kyllä se elää, että väitän, että nämä kolme tulevat olemaan joka tapauksessa kärkikolmikko, sitä ei muuttane mikään. IFK on lähtiöstä Lundell Leskinen, kovimmat hyökkäyksessä, puolustuksessa Kousa. No, maalivahti vaihtoi aika hyvin Päikseen, Tuohimaa lähti, Karteek tuli, taso ei muuttunut mihinkään. Kovimmat hankinnat ovat ehdottomasti Eetu Koivistoinen, Jere Innala, no toki myös Olli Palolakin, mutta aivan kun Olli Palolan tilastoja nyt katselee ihan tässä näin aivan viimeisiltä kausilta, niin suoraan sanottuna Olli Palola ei nykytasossaan kyllä vastaa lähellekään Ville Leskistä esimerkiksi. Ja toki meidän kapteenikin lähti, Jere Sallinen, että vaikka tota nyt miten katsoo, niin hyökkäyksen taso aavistuksen IFK:lla putoaa ja samaten puolustus. Ero ei ole suuri, mutta kyllä sen silti huomaa aivan varmasti. IFK kuitenkin kakkoseksi ja Kärpät sitten, kun täällä katsellaan. No, Kärppien ainoa heikkous, mitä mä tästä löydän, sanotaan se nyt ensimmäitteeksi. Mikko Mannerin lähtö. Pitkäaikainen mestarivalmentaja, mutta täällä tosiaan Lauri Mikkola, Ville Mäntymaa, molemmat ovat olleet siinä Mikko Mannerin opissa, tietävät pelityylit, niksit sun muut, että voi olla, että tämä ei ole isokaan menetys. Ja sitten voisi sanoa, että näistä Kärppien lähtiöistä täällä esimerkiksi puolustuksessa nyt sitten Zon Heska, Libor Sulak, onko nyt vielä sitten Joona Huttulakin, niin verrattuna nyt tähän, että sieltä tulee Atte Ohtamaa KHL:stä takaisin, niin kyllä siinä puolustus, sen taso tulee nousemaan.
Ohtamaasta tulee siihen selkeä vahvistus. Toki tässä nyt on nämä puolustajien määrissä lähtiöitä, täällä on nyt enemmän kuin tulijoita, mutta siitä huolimatta sen taso tulee paranemaan. Siitä ei pääse mihinkään. Maalivahti. Se on nyt se syy, minkä takia mä näen, että Kärpät nousee jopa ykköseksi asti. Eli Kalimov, Stanislav Kalimov, minusta hän on potentiaalinen ensi kauden paras liigamaalivahti. KHL:ssä viime kaudella torjuntaprosentti 90 luokkaa, Dynamo Riikassa KHL:ssä, niin jos hän pelaa omalla tasollaan liigassa, niin minun mielestä on ihan mahdollista, että 93% rikkoutuu. Ei nyt välttämättä mene ihan Lassi Lehtisen lukemiin, mutta kyllä se 93 saattaa riittää maalivahtitilaston ykköseksi. Toki myös sitten, jos tälle Kalimoville nyt sitten vähän huonompi kausi tulee, niin kakkosmolari ei nyt ole ihan yhtä vahvaa, että siinä ehkä sitten vähän annetaan tasotusta, mutta kuitenkin kova on maalivahti. Sitten noista hyökkääjistä voisi sanoa, että siellä Ville Leskinen tekee paluun, Saku Mäenalainen, sitten tulee Keisi Velman Kunluun joukkueesta KHL:stä. Tässä on tulijoita KHL-joukkueesta siis useampi, todella kovia pelaajia. Ja kyllä nyt voi sanoa, että täältä Kuni Kristoff lähtee Jokinen, niin siis nimenkin tänne tulee kovia hyökkääjiä ja lähtee keskitason pelaajia Kärpistä pois. Että mulla on myös tämmöinen tilastollinen ennustus, että Kärppien maaliero ensi kaudelle veikkaan runkosarjaan 170 tehtyä ja 125 päästettyä, että melko lailla kääntyy päälailleen noi tilastot. Katsotaan sitten, meneekö se loppu viimeksi sinne päinkään. IFK:lle mä ennustan sellaista plus 30 maalieroa, Tapparalle suurin piirtein sama, ja Kärpille tosiaan tämä plus 4-5, että siinä pieni mahdollisuus on niinku epäonnistua näillä tilastoilla, ja silti Kärpät olisi runkosarjan ykkönen, että näin ennustan, että tulee käymään näiden pelaajavahvistusten jälkeen. Katsotaan, mitä sitten kausi tuo tullessaan ja miltä tulokset sitten lopulta näyttävät. Tehkää ehdottomasti oma liigaennakkonne. Tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ja sitten totta kai tilatkaa kanava, jakakaa kavereille, jos piditte. Ja ehdottomasti kommenttikentässä kertokaa, oletteko näistä yhtään samaa mieltä vai oletteko todella paljon eri mieltä näistä. Tässä ei ehkä niin hirveitä yllätyksiä täällä. No, kärjessä ehkä toi Kärppien nousu varmaan nyt yllättää. Saattaa yllättää monetkin, mutta kyllä se paperilla on nähtävissä. Ja Lukon pudotus, sen pystyy varmaan näkemään jokainen. Että ei tämä nyt varmaan ole sikaa yllättävä tämä kärki täällä. Kovin nousija HPK, kovin tippuja Pelicans tuonne 11. Näistä varmaan myös ollaan paljon eri mieltä. Se, että Ilves jää 8. siitäkin voi varmaan olla eri mieltä. Joku saattaa rankata sen jopa sijalle 5, mutta en jaksa uskoa siihen. Ja sitten tosin, no ehkä toi myöskin Ässien putoaminen 14. siitäkin voidaan vääntää, mutta näin tosiaan näkisin käyvän tässä. Tässä tällä kertaa. Tämä on liigaennakko. Näköjään tuli puolen tunnin video nyt tästä, mutta onpahan nyt ainakin perustelua lyöty paljon tiskiin. Kirjoittakaa kommenttikentässä, mitä olette näistä nyt sitten tosiaan mieltä. Taas tonne omakin naama hetkeksi. Eli tosiaan meikäläinen tsemppaa IFK:ta. Toivon, että voitetaan myös Kärpät runkosarjassa. Mutta toi on nyt kuitenkin meikäläisen ennuste. Mennään sitten
playoffeihin uudella ilmeellä. Totta kai katsotaan, mitkä on nämä lopulliset sijoitukset, ja teen sitten kauden loputtua, runkosarjan loputtua vertailu, että miten ne nyt sitten menikään ne veikkaukset. Menikö yhtään oikein, meneekö päin mäntyä. Katsotaan sitä sitten. Se on nyt kaikille. Moi moi!